What the hell? Move. Make way, kid. All right, okay, you're safe. Now, what's the story with the water? Wait. So you really are one of those fucked up pilgrims. Wait, fucked up? Now we're safe. Gotta be a fucking criminal. Or pretty damn fucked up to drag your ass hundreds of miles through a world full of virals. Fucked up in a good way, of course. So, what about the water? There ain't nothing wrong with my water. A man at the bazaar was poisoned. You'll be blamed if he dies. Damn it. Okay. It was an accident. Okay? An accident. It's because of these goddamn thieves. Thieves? They're always stealing my water. I can't take it anymore. So, I decided to set the trap. So, you deliberately poison the water to kill the bandits? Not quite. At least, I didn't mean to. A while ago, I killed this viral that came crawling in here. And the fucker fell straight into a tub. The whole tub fucking ruined. Then I got this idea. Why don't I teach these bastards a lesson? So I filled some bottles with the zombie water, sent them out where they'd be easy to see. They were never supposed to make it into the bazaar. Guess I was sauced up and accidentally sold a few bottles to Julian. Look, I'll give you all the flour I got. I'll even throw something extra. Just don't tell anybody. I'd be ruined. They'll blame Julian and he'll hang. Don't you worry about Julian. A weasel like him will find a way to weasel out of it. And if not, then that's one weasel less in the world. So, we got a deal? Oi perkele. Mä sanoisin kyllä, että ei. Koska sä oot tietoisesti tehnyt tän jutun, ja nää on nyt näitä valintoja sitten just, jotka vaikuttaa tarinan kulkuun, joka on tosi siisti sinänsä, että myös side missioneissa on näitä. Eli jos sä jättäis side missionit tekemättä, niin sitten missaisi tarinaakin ilmeisesti. Mä sanoisin ei. Me tarvitaan nyt sillä mennä. Eli mä kerron niille totuuden, mutta me joudutaan todennäköisesti kohta tappeleen ton kanssa sitten. Just be honest and tell your story to the bazaar. It was an accident. You nuts! No one would buy even a drop of water from me ever again! I won't let Julian hang for something he didn't do. Fuck Julian! I got my own skin to save. So that's a story you ain't going to tell. Dumbass forgot. Hey, surprise! Oi! Vittu, nyt pitää kyllä onnistua sit. Try this, motherfucker! Ei vittu! Kun ei tässä ollut aikaa hiilailla. Mä en ollut taas huomannut yhtään, että mulla oli noin alhaalla noin. Respawn. Mihin vittu? Mä en pääse pois täältä niin kuin mä oon hoidellut. Missä se nyt on? Laskulampu päällä. Tossa. No niin, tulepas tänne nyt, mulla on täydet elämät. Who's this? No vittu, se kaveri tuossa estät lähtemästä. Oi saatana. Nuhu. Mitäs mä nyt pidän tällä? Ai. Ei saatana. Siis onks sillä joku ase, jota mä en pysty blokkaamaan vai?
Marco has a nasty push when approached. Watch out. Kykle hints. Marco uses power attacks a lot. They can't be blocked. Ah, no niin. Just. No sehän selittää. Eli dodge. Sehän selittää, joo. Tarvii ottaa huomioida sitä, että miten, lähteekö lyömään tuolla apinan raivolla vai miten. Oi saatan, ton olisi pystynyt. Ah, you're done. Need to warm up first. Eh. You ain't got no game. Hey there, jackass. Hey, osun. Molotovi. Pala helvetissä, Marko. Ai. Huhu. Otetaan sulta kaikki mitä löytyy. Flora. Mikäs toi on? Ai kun jaa, niin toi oli tää tiili. No heippa. No sillä mitään tää. Olikos meillä täällä jotain? Broken bottle. Niin mä olisin tälläkin voinut kiskosta sitä. Olisin täällä ollut vaikka mitä millä heitellä sitä, niin oltais pärjätty varmaan vähän paremmin tossa. Mikäs siellä? No. Healing supplies. Nice. Mä haluun lähteä ennen kuin mä oon kattellut, että täältä varmasti löytyy kaikki. Okei, täällä on yöaika. En tykkää. Onks tossa jotain jännä? Ei edelleenkään. Okei, ehkä me voidaan lähteä. Katsotaas mikä meidän homman nimi on. Eiku mitä niitä? Report back to Bazaar. Find Hans at his veuren. Niin. Ehkä meidän pitäisi toi kakkostehtävä löytää nyt ensin. Missä ikinä se on sitten. Vielä toistaiseksi vähän haastava tää mun navigointi. Uskoisin, että kyllä tää tästä. Tuo on kyllä tosi surkeat. Oi vittu. Tosi surkeata olla täällä. Hyvä aika. Toisaalta näistä saa pisteitä enemmän. Ainakin ykköspelissä sai. Mikä täällä? Don't let me turn into one of those things. Immunity booster or you don't help. En mä tiedä, tossa näytti siltä, että aika loppuu, niin mä killed me if I turned. Thanks. Rage booster. Okei. Okay. En kerennyt oikein miettiä, että mitä vittua pitää tehdä, ne. Tein sitten vaan jotakin. Onks täällä taas joku, joka tarvii apua vai? Hans? Hans? Onks sä Hans? Mitä? Tarviiks mun seurata tota? Mä oon taas niin kujalla. Poltergeist. Vittu, sinne jää toi palkinto, mutta me saadaan ehkä se sitten myöhemmin. Mä oon nyt pikkasen hämilläni, että mitä helvettiä tässä pitää tehdä. Missä se oli se? Onko se tässä? No, tässä ei nyt ollut ilmeisesti mitään löydettävää, mutta mikäs? Find Hans. Löytyykö kaveri täältä? Hans,
Are you Hans? What do you want? Did you drink any of that water? Goddamn right I did. Tasted like piss. Ah, shit. That may have been poison, Hans. One sip, then I spat the shit right out. Must have mixed up the bottles again. Whatever. Wait, whatever? Are you usually this calm about being poisoned? Who gives a shit? Not my wife, I bet. Don't think she loves me anymore. It's your booze. Take it. Your wife said chug. Drink it already! Bullshit. What? My wife said that. My Anna. She thinks the alcohol's strong enough to burn the poison out of your system. Ha! My woman. So she loves me after all, despite her bitching and moaning. And they say romance is dead. Here, for making my day. And maybe saving my life. Look, you need any help getting back? Nah, I'm good. Me and this bottle of booze still got some work to do. Okei, vähän outo kohtaaminen tämän kaverin kanssa, mutta selvä. Ah, katos. Sitten uskallaks mä mennä tuonne, pääsis mä alas täältä. Täällä ei nyt oikein näy olevan niitä hyppyalustoja. Hyppyalustoja, mistä pääsis alas. Niitä on tässä pelissä paljon vähemmän kuin mitä oli ykkösessä. Niitä tuntuu olevan siellä joka puolella. Tai sit mä en osaa vaan etsiä niitä vielä. Hetkone. Katsotaas mappi. Menetiks mä nyt sen sakelin palkinnon sitten? Ei sitä oikein enää täällä näe olevan ja... Näin nyt tykkää hyvää, että mä oon täällä. Noni. Just. Äi saatana, mikä loikka. Ai vittu. Mene. Mitä sä teet? Se on nyt jahti päällä sitten. Ai. Mene nopeammin. Herra jumala. Tuolla olisi 200 metrin päässä UV-mesta, mutta mene. Oi vittu. Kyllä tää nyt hoituu. Vittu näitä on mun loikkia. Suoraan tänne, missä näitä zombeista no. Ai. Meni näppäimetkin ihan sekasi. Oi paska. Nighttime bonus. Se meni siinä. Your dead son. Onks mulla silti taas jahti käynnissä vai? No voi helvetti. Just tätä mä tarkoitan. Just. Siis tässä toi ei onnistu niin hyvin kuin ykkösessä, että pystyisi hyppäämään noihin reunoille kattoon tonne alas, kun tää hyppää suoraan yli niistä reunoista. Niin mä pääsen kurkkimaan yhtään. Voitko ottaa siitä nyt kiinni? Mutta toisaalta onneksi tässä nyt ei ainakaan sanota sitä, että noita pointseja menis tosta. Joo, tarvitsis muistaa, että tässä on tosiaan noin piilopaikatkin. Ne unohtuu ihan täysin tässä temmellyksessä. Näin nyt raportoimaan tilanne sitten bazaariin. Älä nyt jaksa, miten...
Eihän se nyt voinut huomata, kyllä se itse asiassa voi. Mikä jumalauta siellä. Ajaa! Ja sitten loppu. Stamina, voi helvetti. Hyvä, mä tästä selviä. Ovi kiinni perässä. Heippa. Mistä nääkin ovat kiinni? No niin, sitten selvitään tää tilanne. Tää kaveri on selvillä vesillä. What's going on? Bevan's husband is dead. Julian's been accused of murdering him by poisoning his water. Aiden, please, tell them it wasn't me. Julian is innocent. A viral fell into his supplier's storage tub. The guy drunkenly sold Julian contaminated water. It wasn't a murder. You'd swear to that before the Bazaar Council? Yeah. Where's that supplier? He's going to stand trial in... Marco... is dead. I killed him. And my job here is done. It's okay. I forgive you. That scum Marco got what he deserved. Thank you, Aiden. Half of my flour is yours. Yeah, the flour mixed with plaster? Huh? No. Where'd you hear that? Oh, yeah, so once, but, you know, it... Now keep the plaster. Just pay me and we'll be even. All right. I'll tell Bevan what happened. No niin, kompattiin saatiin parkouria, stinky pipea. Mitä muuta, military medkittiä. Okei, tuli se muuten mieleen tässä, että kun mä oon sanonut, että täällähän on sama ääninäyttelijä kuin Kyle Cranella, niin ei olekaan, mä selvitin asian. Ne vaan kuulostaa tosi, tosi samalta, ainakin mun korvaa. En tiedä, miten teidän mielestä, mutta mä oon ollut hämilläni. Mutta ei ole sama tyyppi. Nyt unohdin kyllä nimet taas. Luulisin tämmöisen Kyle Cranin ääninäyttelijän nimen muusta, koska se on ollut myös Resident Evilissä ja se on jossain muussakin ollut toki, mutta en mä muista, hukkuu nämä nimet. Eli, mikäs meillä nyt on tilanne? Eli meillä olisi nyt vaan story questi auki, mutta mä voisin mennä ensinnäkin nukkumaan. Otetaan tää yöaika nyt pois, vaikka sitä ei olisi katsossa enää paljon jäljellä. Itse asiassa mä oon vähän sen edessä. Tossa näkyy yöaika. Miten mä näytän sen? Näin. Yöaika mittari. Nukutaan se pois se yö. Nähdäänkö unia? Ei nähty tällä kertaa. Jos tässä lähellä olisi joku sidequesti, niin voisi ottaa ainakin vastaan. No tossahan olisi heti. All in the family side quest. Accepting this quest will be fast forward you to tonight. Aha. Tai sitten tuolla. Diivas side questi. Mennään sinne. Sinne, koska mä en halunnut heti yötä takaisin. Mut joo, kyllä mä luulen, että me nyt tosiaan sisällytetään noi side questikin tällä vaan järkevässä muodossa. Järkevässä muodossa tähän pelailuun. Tästä todennäköisesti tulee aivan helvetin pitkä pelailu. Mutta se ei ainakaan mua haittaa. Onpa ainakin peli, minkä parissa tuntuu viihtyvä. Mikä siellä nyt tuli? Vai sieltä tuli uusi sidequesti vai? Näitähän tuntuu riittävän. Tai sitten oliko se sitten tuo challenge? Joo, ei mua kiinnosta. Mikä tää? Interesting collectable taas. Voitais kattoo nopeasti, mikä collectable. Mihin se meni? Se oli niitä Angels and Demons. Joo. Niin joo, tämmösen mä löysin niitä aikaisemmin ilman kuvastakin muistaakseni. Selvä.
No, ne on vaan tommosia. Ei välitetä niistä sen enempää. Mikä helveti. Nyt on kyllä kaamea lauluääni. Anteeks vaan. Noniin, terve. Hey there. Rehearsing for the big night? Where did you come from, handsome? I heard you, singing. Don't lie to Lola, sweet cheeks. Bet you thought someone was strangling a cat. Not at all. I... See this neck? You shouldn't be able to. Usually, it's wrapped in the softest, most rare of mink stoles. Lola was the grand dame of the bazaar. But until reunited with her beloved mink stole, she is unfit to perform. But how will Lola dazzle anyone without her beloved mink stole? Without it, I can't hit the high notes. And you don't see mink scampering about everywhere, do you? Where is it? Earlier, a strong gust of wind ripped it from Lola's tender throat and carried it away. I saw it flapping from the scaffolding near the GRE quarantine, at the intersection of Market and Horseshoe. Lola is powerless to retrieve it. I could. Would you? Lola could return to the bazaar to entertain, not frighten children like a lurking screamer. Well, we can't have that. No, indeed. Thank you, my knight in shining... whatever it is that you're wearing. I shall await you at the bazaar. Hurry, my fans await. Mitä se Lola tarkoitti sillä, että mitä ikinä sä ootkaan pukeutunut päälle? Katsokaa nyt. Pystyks mä liikuttaan sua, kaveri? Vähän heikosti. Eiku jaa, no niin. Siis tämähän on upea asu. Mun mielestä ainakin. Sitten tommonen, että puhutaan itsestä kolmannessa persoonassa, niin on kyllä jonkinmoisen narsismiviittaus. Mutta eikä siinä. Dexta haluaa nyt kiittää teitä seurasta. Muistakaa tilata kanava, katselkaa tuolta lisää videoita. Jättäkää peukku, jos tykkäsitte. Voi pistää myös kommenttia. Ja me nähdään sitten seuraavalla kertaa, joten se on moro.